Tässä on turkulainen Jaana. Vaikka Jaana arvostaa tätä kulttuurimaisemaa, on Aurajoki alkanut näyttää väljähtäneeltä kahvilta. Hänen elämäänsä mahtuisi muutakin kuin jokiranta, Suomen joutsen ja föri. Jaana tarvitsee tutkimusretken Länsi-Turkuun, joka tarjoaa upeita luontopolkuja, liikuntapaikkoja ja yllättäviä harrastusmahdollisuuksia. Tässä Jaana tutustuu skeittihalli Kubeen. Paikka ei ole pelkästään nuorille. Vauhdin hurman jälkeen Jaana rauhoittuu Pansiopernun retkipoluilla, joiden varrelta voi löytää vanhaa tammimetsää, lehtoja ja näköalapaikkoja. Länsi-Turussa on myös paljon mahtavia liikuntapaikkoja. Tiesitkö, että kaupungin liikuntapaikat ovat vapaasti kaikkien varattavissa ja että kaupungilta löytyy myös liikuntavälineitä vuokrattavaksi? Löytyypä täältä myös RC Racing -rata. Täällä myös asutaan monilla viihtyisillä asuinalueilla. Esimerkiksi Jyrkkälästä löytyy valtakunnan kyselyn mukaan Suomen tyytyväisimmät asukkaat. Kaikkea ei ehdi kokea yhdellä vierailulla, joten jos Jaanan tavoin kaipaat vauhtia arkeen, pääset tänne vaikka joka päivä uudestaan. Ole kuin Jaana. Astu pois tutulta polulta. Anna Turun yllättää.